Tervehdys arvoisat katsojat. Lidille on tullut tämä Hartwallin Light Citrus Jaffa. Eli tämähän meni nyt sitten makutestiin. Tämän hinta oli 1,99, eli alle 2 euroa, niin ei ole kyllä maailman kalleita tavaraa tämä. Maistetaanpa, miten se maistuu Lidlistä ostettuna. Ja tää on tosiaan tullut uutuutena tonne Lidliin, tää Hartwallin laitti, että se on hienoa, että Lidlikin on vähän monipuolistunut tuota limuvalikoimaa. Niin se on aina eduksi. Maistetaanpa, mitä tää Light ja Jaffa, sitruuna, citrus, niin miltä tää nyt maistuu näin. Joo, kivan tämmönen voisi melkein sanoa, että kreippimäinen maku. Tää on aika kivan makusta, että ei ole kauhean paha jälkimaku eikä. Eikä ole liian makeeta. Ja hinta tosiaan 1,99 oli tällä pullolla, että tässä on 1,5 litraa. Eli mä annan tälle pisteitä, niin 4/5. Tää oli oikeastaan ihan jees.